tunne johtaminen pitää ottaa Suomi paikoilla, työpaikoilla käyttöön. Eilen, siis jo 100 vuotta sitten. Tunne johtaminen. Kuka tuntee johtamisen? Luulisi johtajien tuntevan. Eivät he tunne. Tunteella johdettu työpaikka on kuin jääkiekko leijonat maajoukkue. Menestystä odotettavissa. Pelaajat, työntekijät voivat hyvin ja myös johto, valmennusjohto, siis johtajat työpaikoilla. Ei siellä tarvi suutelua, suudelmaa, romantiikka, kulttuuri, kukoista, kuin siellä sun täällä. Ja joskus, jos oikein hyvin käy, ties vaikka avioliitto. Mutta ain laulain työtäs tee. Sen sävelin pitää edetä yhteistyössä. Työntekijä tärkein voimavara on paska puhetta. Sen jokainen meistä tietää. Lopettakaa se ja alkakaa tekemään yhteistyötä. Me hengessä, leijonat hengessä. Heti!